Sipe Santapukki, sä oot ollut kohta 2 vuotta mukana Pelikanssin hallituksessa. Mitä sä ajauduit mukaan? No se oli ylimmältä taholta tuli pyyntö, eli Nupe soitti ja pyysi mukaan. Ja totta kai lähdin tällaiseen luottamustehtävään. Että tää on hieno homma. Niin sä oot kuitenkin ollut vuosikausia tuttu näky täällä Iskuareenassa. Kerro vähän siitä, mikä se sun Pelikanssin katsoja tai kannattaja tai fanitausta on. Niin, no mä oon kannattanut Pelikanssia pitkän aikaa, että mun mielestä hyvä kannattaa nimenomaan paikallisjoukkuetta. Että kyllä mä sitäkin ymmärrän, että jotkut haluaa dikkailla jotain etelä-eurooppalaista jalkapallojengiä. Ei siinä mitään. Hyvä, että sportti kiinnostaa, mutta mä oon aina halunnut kannustaa nimenomaan paikallista. Ja Pelsujen fanileirissä on tullut oltua pitkään ja nyt ollaan siellä veturiosastolla sitten. Niin miltä se on tuntunut sieltä kannattaja roolista hypätä sitten seurapampun rooliin? No itse asiassa aika luonteva hyppy sinänsä, että jos ajatellaan nyt sitä maailmaa, mistä mä tuun, niin nämähän on niin kuin intohimojuttuja molemmat. Että vaikka lätkäorganisaatioskin monta jongleripalloa ilmassa, että on ravintolatoimintaa, fanimyyntiä ja ties mitä oheishommaa tänä päivänä, niin kumminkin se kaiken ydin on nimenomaan se, mitä tapahtuu kentällä. Jos kentällä tapahtuu hyviä juttuja, niin yleensä se heijastuu muuhunkin toimintaan ja se on just näin meilläkin, että jos lavalla tapahtuu hyviä asioita, niin kaikki muutkin asiat on hyvin. Että nimenomaan tämä rakkaudesta lajiin tyyppinen ajatus yhdistää ja sen takia tämä on itse asiassa aika tutun tuntuista hommaa mullekin. No mitkä on ne eroavaisuudet taikka sitten ehkä sellaista asiat, mitä sieltä viihdebisneksestä urheilupuolelle voisi tuoda? Niin, no jos, niin kuin sanoin, niin tämä on intohimo hommaa, että kumpaakaan näistä asioista ei aleta tekemään sen takia, että haluaisi olla vaikka yrittäjä, vaan lätkää pelataan sen takia, että halutaan tehdä maaleja tai torjua hyvin. Ja musaa tehdään sen takia, että on intohimo soittaa musiikkia. Mutta sitten jos käännetään se siihen, että on kumminkin oltava yritys, totta kai, että pystyy asiaa ammattimaisesti harjoittamaan, niin oikeastaan brutaalisti sanoen, niin molemmat on penkinmyyntibisnestä. Että tässä on paljonkin, mitä mä oon pystynyt tuomaan meidän alalta tänne. Ja sitten taas toisinpäin, että oon mä itsekin oppinut tästä paljon. No missä jamassa Pelikans Oy sun mielestä tällä hetkellä on? No nyt nämä viimeiset 2 vuotta, mitä mä oon tässä ollut, niin tämähän on ollut sellaista niin kuin pöydän puhdistamisaikaa. Et nyt sanoisin, että Pelsu on hyvässä jamassa. Että niin kuin meidän bändi täytti vähän aikaa sitten 25 vuotta ja mä sanoin, että nyt tässä on ensimmäinen kvartaali lusittu, että eihän tässä ole vielä tehty juuri mitään. Niin tätä mä oon omalta osalta pyrkinyt tuomaan tähän organisaatioon, nimenomaan tämmöisiä pitkiä linjoja. Että vaikka lätkä on nopea peli ja jokainen peli merkitsee ja kausi on tavallaan lyhyt ja hetkessä pitää elää, niin kumminkin se tähtäin on hyvä olla siellä jossain 3-5 vuoden päässä. Ja toki kyllähän nyt Nupe ja Lelu ja kumppanit on hyvinkin pulssilla asioista ollut aina, mutta niin kuin ehkä oma panokseni on nimenomaan liittynyt tuohon, että vahvistetaan niitä pitkän tähtäimen juttuja. Ja se on näkynyt myös tässä junnupuolessa, että siihenhän Pelsu nyt on ihan taloudellisestikin satsannut. Että nähdään junioritoiminnan tärkeys meillä kyllä, että se on ihan hallituksissa monesti esillä. Niin sanoit tuossa, että se mitä Kaukalassa tapahtuu, se on se millä on merkitystä, mutta toisaalta sitten Pelikanssi ja monet muutkin liigaseurat on hakenut sitä liiketoimintaa, on ravintolaa ja Oulussa festareita sun muuta. Mikä sun mielestä se Pelikanssin näkymä tolta osin jatkossa niin kuin liiketoiminnan kehittämisen kannalta? No se on mennyt kyllä hyvää suuntaan, että täällähän on hallissa ihan valtavasti kaikenlaista tapahtumaa, että nimenomaan tuota puolta on kehitetty ja kehitetään edelleen. Mutta niin kuin sanoin, niin tässä on se kauneus, että kaikki kumminkin palaa loppujen lopuksi sinne kentälle. Et jos jäällä tapahtuu hyviä juttuja, niin yleensä se merkkaa hyviä asioita muuallekin. Ja tosta mä niinku tykkään, että tässä ollaan intohimoasioiden kanssa tekemisissä. Mutta ei tarvitse mennä monta kymmentä vuotta taaksepäin, niin kyllähän tämä vähän lapsen kengissä oli niin kuin organisatorisesti tämä peli. Tai aika laajalti sportti Suomessa muutenkin. Että kyllä tässä on niin kuin ammattimaiseen suuntaan menty. Ja oheistoiminta on aika tärkeä itse asiassa meillekin. Mutta palaisin vielä tuohon junnupuoleen, että se on oikeastaan ollut mun mielestä semmoinen yksi isoista teemoista, mitä on jutskattu. Ja se on vähän niin kuin yin ja yang, että junioritoiminta on todella tärkeä. Sieltähän uusia pelaajia kasvaa ja siinä on jopa tämmöinen niin kuin, sanotaanko nuorisotyöllinen kulma, että sehän on niin kuin, nuorissa on meidän kaikkien tulevaisuus. Mutta sitten taas toisinpäin se edustusjoukkue, niin
jos siellä ei tapahdu hyviä asioita, niin sitten ei oikein ole nuorillakaan tällaisia idoleita tai menestyksen malleja tai muuta. Että ne on niin kuin molemmat yhtä tärkeitä ja tukee toisiaan. Ja tota juttua me on paljon pyöritelty meidän hallituksessa. Ja koen, että ymmärretään tuo asia aika hyvin. Tuossa Pelikanssin johdossa on vähän ehkä eriskummallinenkin tilanne. Pasi Nurminen, pääomistaja, hallituksen jäsen, toisaalta sitten apuvalmentaja ja valmennustiimin jäsen. Miten teillä tätä asiaa on käsitelty? No kyllä Pasi on jakanut aika hyvin vastuuta. Meillä on urheilutoimi oma yksikkönsä ja sitten taas ravintolapuoli toimii itsenäisesti ja sitten on nämä tapahtumahommat. Et meillä on palikat aika hyvin kasassa kyllä. Mutta kyllä itse arvostan aika paljon myös meidän puheenjohtajaa. Purkka Pena on semmoinen äijä, mitä hänellä ei ole niin kuin haastaja niin sanotusti, että hänellä on vahva uskottavuus. No miten paljon sä itse tässä kauden mittaan peleihin pääset? Aina tulee katsottua pelit livenä, kun on mahdollista. Toki meillä on tosi vaativa duuni itselläkin, että paljon tulee reissattua. Mutta onneksi tuolta pädiltä tai miltä tahansa tietokoneelta näkee hyvin joka pelin. Ja kyllä mä joka ikisen ottelun oon kattonut tänä vuonna, mutta valitettavan vähän on päässyt näkemään ihan livenä, että useimmiten ruudun välityksellä. No mitä sanot Pelikanssin otteesta tällä kaudella? No ollut hyviä hetkiä ja sitten ollut huonoja hetkiä. Että nyt onneksi kun 10 pelin jäljellä, niin nyt näyttäisi taas siltä, että nyt on niin kuin palaset kohillaan. Että tämä ilta on aika iso taas, että täällä on tupa täynnä ja täällä on lempivastustaja. Sikäli lempivastustaja, että varmaan jokainen liiga paikkakunta tykkää pelata helsinkiläisiä vastaan kotona, koska siellä on yleensä aika paljon katsojia sitten myös paikalla. Toki tässä on vähän näitä pelaajakauppojakin spekuloitu, niin mä luulen, että se tuo pikku maustetta tähän iltaan. Mutta tämä luottavaisin mielin katon kyllä loppukauteen, että nyt näyttää käyrä taas nousevalta.